avsnitt. Joo. Kyllä, kyllä. Mutta haluanko mä mennä tänne vai tuonne toiseen suuntaan ekaan? Kyllä kai mä menen tänne ekaan. Tänne ekaan, kun tämä nyt avautuu. Kun mä muistan, kun mä täällä käyn. Missä me ollaan suurin piirtein? Ravia Plain. Ei, me ei olla täällä kyllä käyty. Mutta mennään tänne ihan aikaan. Älä jos sano, että siinä on talus. Ei siinä tai olla talus. Onko siinä talus? Talusherätys. Ei se oo. Okei. Joku semmonen näköalapaikka. Jostakin vähän semmonen simppelimpi, jos löytys. Kyllä tästäkin vähän näkee. Jos ei muuta, niin ainakin toi nuotio kiinnostaa tuolla. Joo, otan sinne. Ainakin aluksi. Sitten kahtoo, mitä kaikkia täällä on. Oh, hello. Siellä on ainakin kivi, joo. Käy vaan pommitta. Ei, mulla ei ole yhtään mikään kiire, niin tutkitaan vaan. Restless cricket. Okei. Okay. Yksi vähemmän. Hohoi. Sittenkö se oli ihan vaan semmonen, että no en mä muutakaan tiedä. Ehkä mä tykkään... Torakoista. Noista... sirkkoista. Joo, niistä mä tykkään. Hei, älä vihti! Yleensä ne juoksee karkku. Ne juoksi päälle. Koko taikamehtäkö on minulle nyt vihane yhtäkkiä. Please. No want any harm. To you or your family. Family picture. Täällä on... Sneaky River Snail. Sneaky bastard. Oi! Ei, minä kyllä varmasti jo löysin sen. Come back here! You found me! My toes are wet. Has it? Joo. Kurokki täällä oli kuitenkin, mutta täällä ei ollut aaretta. Oh well. Täällä on sammakoita. Täällä on kalojakin. What the hell? No ei kovin paljon ole tarvinnut vettä. Tai siis... syvää vettä ainakaan. Joo, niin kalat kovin paljon vettä tarvitaan. Oi! Tykytykytykytyky! Noin! Grinding fishes! Tämä on helppo kalastusalue näköinen. I mean, look at this. Niin easy. Easy peasy lemon squeeze! But... sneaky snails! Sneaky snails. Snail! Snail, what happened? Snail! Oh, hello! Sorry, mates. Siellä on shrine. Eiks ollutkin? Jep. Voi ruohometsän kansat, ette tästä tykkää. What is attacking us? Who is that? Man. Yes, man. A terrible beast. Killing everything in its path. Hei, tuo on muuten eri alueella. Voi että meillä loppuu pinnit, mutta... hei, mä voin tehdä ensin näin. Ja sitten... change the stamp. Aivan. Eli... merkataan vaikka nuilla. Shrineja, jota tulee vasta. Jep. Paljon helpompi. Aivan. Miksi mä sitä aikaisemmin ajatellut ja hoksannut? Because me! Vaihdetaanpa kledjut. Mennään kuitenkaan sniikkailla, niin... vaikka joskus sniikkaileekin, niin esimerkiksi kledjujen vaihto kuitenkin aina vähän välillä. Restless cricketteja olisi ollut siinä vaikka kuinka paljon. Well fuck. Älä vihti! Älä tee sitä! Nyt rupes soimaan ihka oikea tanssimusiikki. Miss? Halo?
Lähestymme jotakin paikkaa, mutta en ole ihan varma, että mitä paikkaa. Missä täällä joku soittaa? Where are you, Magi? Täällä? Joo, lähesty. Onko me jossakin outpostin lähellä? Onks sä Rito? Tribin jäsen. Jos te voisitte tuntea nämä kylmät varret, niin tämä on erittäin eeppinen skene. Hailia järven rannalla. Valssia luihin ylimiin. Lolololol. Moi. Pardon me. I didn't think anyone was around. Kas. Sinähän se siinä. Kas. Hieno. That tear on your hip. No. I'm sorry, it's nothing. I didn't mean to pry. Are you a bird? No, onko. No worries. Allow me to introduce myself. My name is Kas. I'm a bard. A bard traveling this land in search of ancient songs. Oi. Have you heard of ancient songs of Hyrule? Ancient songs? No. Ancient songs. Songs that sing the praises of a hero who beat back the calamity in an age past. I know a song about this place. Okay. Would you like to hear the ancient verse passed down in this region? Yeah, let's hear it. Oh. Hieno, hauskan oloinen hahmo tää Kas. Excellent. Without further ado, musiikkia maestro. Wow. I suppose the last screen could refer to this place, but what sort of beast wears a crown of bone? Aha! Oh dear. There's definitely a secret hiding here, but it's beyond me. Maybe the light illuminate your path. The crowned beast. Oh, shrine quest. Kas, hienoa. I like you. I really like you. Okay. Sehän meinaa sitä, että oo, hienoon auringonlaskun Kassin kanssa, kun tässä tutustuttiin, niin lyödään Kassin kanssa istumaan. Tai soittamaan tai jotakin. Ja tähän kuitenkin hetkeksi pistämään paussia, koska en tiedä, että tuleeko jaksoja täyteen vai ei. Niin tässä tosiaankin on vaan paussi itsellä. Ja hetken päästä jatketaan vielä Legend of Zelda Breath of the Wildia, mutta ensin pitää kyllä tehdä juomatankkaus. Ja onhan tää hieno skene. On todella hieno oloinen hahmo, hauska. Ja jonkinlaisen questinkin se meille antoi, niin sitä pitää kyllä ruveta tutkimaan. Kyllä mä jo tuossa vähän sen hahmotinkin, että mitä haetaan takkaa. Elikkä... Niin, deer. Peura, semmonen ehtiä, sillä ratsastaa. Niin sitten pitäis aueta... Shrine. Jossain täällä. Näin mä ainakin ymmärsin. Mutta lähdetään tutkimaan, että onko asia tällainen niin vasta tuossa tauon jälkeen, joten BRP. Soita meille jotain ihka oikeata tanssimusiikkia sillä aikaa kanssa. Ole hyvä. Ole hyvä. Would you like to hear an ancient verse passed down this region? Kuunnellaanpa se vielä tässä hienosti. Oh. Excellent. Without further ado, musiikkia maestro! Hieno. On se hieno. Jep, mutta joo, pieni tauon paikka tässä välissä. Wow, so beautiful. Oh. Nyt kaikki voivatkin ottaa. Jalalla koreasti pyyttää. Näpsäkkää neitokaista pekka kumeaa. Viksi vallimiestä tansseihin tanhut alkaa. En mä keksi kyllä mitään sanoja, mutta pakko ruveta miettimään ensi kerralla.
tähän valssahtavaan tyyliin, koska sehän on aika yksinkertaista. Siis, no, yksinkertaista ja yksinkertaista, mutta helppoa kuitenkin, koska kukapa nyt ei valssia tunnustas. Oh. Sä oot lekaasta. Oh, varo, elukka. Oh, tää minkä. Missä? Where's my gets? Ah, siellä. Monestikko vaatii uudesta. Koska tuota mä lähden seuraamaan. Sä menet sopivasti sinne suuntaankin vielä. Joo. Pysähy. Please, stop. Älä mene liian kauas. Koska tää lupaa ihan hyvää. Mount! Come on! Noni. What? Peuraa kuuntelee, mutta linkkiä kuulee. Linkki hyppää se selkään, painaa tällä kertaa L. Ja yrittää peuraa rauhoittaa, mutta ei perhana sitä tule mitään. Siellä, niitten kaikkien keskellä. Are you fucking kidding? Dude. Ihan vapaasti. No muut meiningit. Älä liiku nyt justiinsa! Miksi se ei toimi, kun mä koitan sitä rauhoittaa? Mä en ymmärrä, mä koitin sitä rauhoittaa ja se ei toiminut yhtään mihinkään. Come on, please! Mä oon puoli tuntia tapellut tässä. Come on! Ho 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 ho. Lähetäänkö? Huff! Joko se vaikka onnistus tänne, tällä kierroksella. Please. Yes! Mä tiesin, että näin pitää tehdä. Holy fuck, että osas olla vaikea. Huhhuh, että osasi olla vaikea. Mutta kyllä se on pakko jo olla sen arvoinen. Huhhuh! Holy fuck! Tuu pois! Voi perse! Oo, äkkiä helttiä, Linkki! Äkkiä helttiä! Mä oon nuille niin monesti kuollu. Vaiha! Mä oon niin monesti nuille jo kuollu, että nyt ei enää yhtä kertaa tänään. Joo. Ei yhden yhtä kertaa enää halua itse nuille tänään kuolla. Electric shocks can cause shockingly much fucking damage. Koska 3 sydäntä per 1 tuommoinen ja sitten kun niitä parveilee 2, niin... Sitten seuraava shrine. Kyllä tähän Mezzalon shrineen, tähän sai nähdä vaivaa. Tähän sai herrajien enää vaivaa. Huh. Mutta... Tämä vielä hoidetta. Ja sitten mennään tonne... Vaikka tonne nuotiolle vielä kahtoo, että mitä muuta täällä on. Ja sitten mennään myöskin laittamaan kyllä tältä päivää hetkeksi Legend of Zelda Breath of the Wild paussille. Mutta kyllä me nyt vielä ainakin tämä shrine hoidetaan, jos ei mitään muuta. Huhhuh.
oli tekemisen tunnetta jo. Oh my goodness. Oi hyvä päivä. In the name of the goddess, highly I offer this trial. Ancient trifecta. Ancient trifecta, you say? Joo. Elikkä laaseri saada. Vissiinkin ammuttu. Siltä ainakin vaikuttaisi äkkiseltä. Joo. Joo. Ja tuo vaikuttaa mihin? Okei. Okay. Tää ei oo vielä riittää. Etkä sä haluais siitä kiivetä? No, sitten se on plus minus nolla. Ehkä... Jos se on... Hyvin tasapainotettu... Oho! Ei ole! Darnit! Gosh darnit! Se lähti suoraan keskellä... Liikkuuko vähäs? Just eikä meleekki. En mä tiedä auttaako se mua yhtään mihinkään, mutta... Kai mä vois sen päälle kiivetä. Niin niin, Körpadup, se auta mua yhtään mihinkään siis. Mitähän sä haluat, että mä ehkä teen? Äläpä linkki nyt vihti. Tämä tekee jotain. Mitä se teki? Mitä se edes teki? Avasko se jonkun täällä kenties? Wait a minute. Onko se... Kenties... Tuo... liittyvä. Joo, on! No, well, fuck. Ole siellä. Elikkä... Jos mä jätän tähän pommi... Ja mielellään räjäytä sitä. Moi. Teen. Mihin se meni? The fuck? Räjäytäpä vaan. Mihin sä menit? Okei. Niin, ehkä mä teen näin. Päin, mitä? Ei näin päin pitänyt kyllä tehdä. Voi että mikä facepalm. Minä alan tarvii kyllä tauon niinku huomaa, kun mä en ajattele yhtään mitä mä tein. Tarkoitus oli vaihtaa tämä tänne seuralle, että mulla on tässä kaksi pommia ja tuo näköjään räjäyttää ne. Come on, really? Ei ole niin vaikea. Mitäpä täällä sitten? Ei ole niin vaikea, kun tietää, että pitää järkevämmin tehdä. Thunderblade! Thunderblade!
A magical sword forged and refined by lightning from Hyrule Hills. When the blade shines with golden light, it will electrocute enemies struck by it. Nice. Sehän me otetaan messi. Can I do this? Ehkä. Cannot do this. Miten? Huh. Niin no joo, aivan. Minulla on tämä siellä käytössä. Vähän pääsee helpottaa elämää kuitenkin. Joo. Mä toivon, että tämä riittää. Jos tämä ei riitä. Eikä tämäkään apuna. Kuseessa ollaan. Haa? Voinko mä tuota ottaa tällä? Olisin voin. Joo. Uusiksi meni. Enpä sinne sen kummuppa. Moi. Come on. Sitten vielä uudesta. Tähän. Come on. Come on me! Ota vaikka siihen siksi aikaa. God damn it. Ei ole niin vaikea. Moi. Sitten... Okei, sitähän mä halusin tehdäkin, että sä räjähät heti, että mä jään kyytistä. God damn it, come on! Noi. Ei. Sitten tämä laatikko tästä mukaan, koska se on paljon kevyempi ja se mahtuu sitten meidän kanssa tonne. Haluaisin nähäkin jotakin, kiitos Linkki. Moi. Mutta miten mä... Onkohan mulla yhtä nuolta? No en kyllä mielellään nuita käytä, jos mulla löytyis vaikka normaaleita. Oisko mitte? On mulla 8. Please. Hyvä. Ja sinä putuot tietysti. Miksi sinä et putuais? Ei! Hyvä. Sinun on paree riittää. Kiitos. Nyt me ei saa puota mielellä. Why you know... Eiku niin, kun mun pitää... Jotenkin tämä tehdään järkevästi. How the fuck? Se ei yllätä tuolta ottaa, ei. Ehkäpä... Ehkä. Vain ehkä. Only maybe. Tähdään tuosta. Hei. Tuosta. Hei. Ei ne tipu niin kauas. Ei ne tipu niin kauas. Voi perskuta. Mitä ihmettä sä haluat, että mä nyt tätä? Mm.
Eikä se auta muuta kuin tuokaa tuolta hakkeen takaisin. Sitten katsotaan, että olisiko mun nuolia vaikka jossakin täällä. Sehän se ottaa eniten päähän, jos näyttäisi jossakin oikein lähellä. Niivri! Siinähän ne on muuten kuin otta. Joo. Noin, yksi kerta tuolla. Toinen kerta se on tässä. Elikkä mä tarvihen 1, 2, 3 siirtoa. How the fuck? Ei. Yritys hyvä 10. Nyt mä ehkä keksin. En oo ihan varma. Tuohon tän. Come over here, please. Joo. 3 siirtoa, elikkä mä teen... Ei se toimi välttämättä. Ehkä, en tii. Perhana, se ei tee toimia tarpeeksi hyvin. Mä voin yhden nuolen käyttää. Joo, kyllä. Ei vielä! Voi perra. Noin. Sitten minä menen itse kyytiin ensin. Näin. Sitten mä käytän tätä yhdesti tuolla. Voi. Sittenhän mä en tätä tarvi. Joo, en. Sitten mä käytän tässä nuolta. Näin. Sitten mä käytän tässä pommi. Näin. Yes. Oh! Olipa vaikee, mutta... Nyt oli jätkä vaikee. Holy fuck. Mutta voitto kotti. Hetken aikaa piti miettiä ja pyöritellä peukaloa tätä miten päin. Ja sitten tuli derppailtuakin. Yes, a promise of a hero. A hero. Tämä pusle oli ihan oikeesti sellainen, että se pisti miettimään ja paljon. Tuli semmonen haastava. Oh my lord. Give me that, baby. 6 kappaletta. Nice. Tää on aika monta. Better got a smile upon you. Joo, sitten lähdetään kyllä tallentamaan. Tallentaa ja pikkuhiljaa lopettelemaan. Mennään vielä kahta, että mikä se oli se tyyppi siellä nuotiolla. Voi vaikka vaihtaa vielä kuteet, jos ei muuta keksi. Niin, ja kyllähän me nyt mennään juttelemaan sille meidän musiikkimaestro. Mikä se tyyppi oli? Se tyyppi ei ole täällä edes. Se on lähtenyt pois. Kas vai? Lähti pois. Okei, no perhana. Sitten me ei hänelle mennäkään juttelemaan. This is sad day. Joo, tonne vielä laittamaan Legend of Zelda Breath of the Wild pelaaminen paussille. Kyllä näin on. Pitkä sessio tänään ollut, erittäin pitkä sessio. Ja hauska, haastajita on ollut, tekemistä on piisannut, tutkimista on piisannut ja lisää varmasti on niinku vähintäänkin 2-kertainen määrä tulossa seuraavaankin kerta. Who knows? Tämä hyvin mielenkiintoista. Terve! Sinä ole vielä tulla juttu. Oh, so you heard me humming, eh? I'm Eric. I'm traveling the world on a journey self-discovery. Just. Sora's domain now. But I'm lost. I was about to give up. But
Then like I heard a voice coming from the North Tower. Crossing the Rutala River would be next to impossible though. Sora's Domain, North Tower, Rutala River. Widest river in Laneiro. You'd be risking your life if you tried to swim across it, yo. Linebeck Island in the east, so you can circumvent it. North Tower. Rutala River, huge tower on the opposite bank. Okay. If someone's up there. Okay. Sora's Domain. Laneiro, yeah. It's impossible! Impossible! Yeah. Eipä muuta. See ya. Eric. Eric, matey. Sillä lailla. Oh, nyt oli kyllä nurmikkoa. Nähän yhtä maisemia kahtu. Koska mietin, että olisiko tässä ollut vielä ehkä jotain pientä mahdollisuutta outpostille tai jotakin. Koska niihin olisi erittäin mukava myöskin lopetella. Täällä kuitenkin on kohta semmonen paikka, mistä kahtua korkeuksia. Häh? Korkeuksia? Mitä? Kahtua maisemia, että jos siellä näkyisi jossakin jotain semmoista outpostin tapaista. Olisi ihan jees. Mikäli ei näy, niin sitten me laitetaan vuorostaan tänne näihin hienoihin maisemiin ja tunnelmiin. Paussille. En ole ihan varma, onko täällä jossakin ehkä. Oo, mikä on tuo valo? What is that? Voi ei. Sinne meni kriketti. Okei. Hyvin mielenkiintoisia maisemia tulos. Ne onkin vasta sitten tuolla toisella alueella näköjään. Hetkinen. Tuolla on käyty. Missä me niinku ollaan? Mikä on niinku tuo? Se on... Haa? Dagatus. Niin se on tuo. Okei, se on tuo. Me ollaan näin niinku täällä. Okei, nyt mä oon taas kartalla, että missä me ollaan. Juu. Delete. Ei sitä tarvi siellä. Just. Joo, no. Hienot on maisemat, eiköhän me näihinkin uskalleta, hui en tiedä. vihtitä aleta laittaa tällä kertaa The Legend of Zelda Breath of the Wild pelaaminen paussille. Ja ensi kerralla tosiaan, kun palataan ruutuun, niin katsotaan, mitä on luvassa. Mahdollisesti lisää seikkailemista, leikkailemaa, askartelua, maailman tutkimista, näin poispäin, koska miksipä ei. Hauskaa tekemistä ja haasteita löytyy, ja uusia hahmoja tulee tavattua, niin kuin nyt toi Kass tuli tänään tavattua, ja mitähän kaikkea muuta. Niin kuin sanoin, niin pitkä sessio niin ei todellakaan kaikkia tähättää muista, mutta useamman tunnin edestä, useamman jaksoa edestä erittäin paljon hauskaa tänään ollut, voin sen sanoa. Ja lisää on luvassa, tekemistä riittää. Lumivuoria käytiin tänään valloittamassa ja iso semmoinen lohikäärme vapauttamassa Ganonin jostain sairauden tai jonkun muun shaiban kourista. Mä en ole ihan täysin sata varma, että mikä se nyt oli. Calamity Ganon oli kuitenkin yhden lohikäärmeen jotenkin tartuttanut, niin se käytiin auttamassa hädästä. Mitä kaikkea muuta. Tekemistä kyllä piisasi ja joku siellä mönkii taas. No, anyway. Ensi kerralla tosiaan, kun jatketaan Legend of Zelda Breath of the Wildia, niin katsotaan sitten, että mitä aletaan tekemään, koska sen verran iso ja laaja peli, niin ei tästä osaa suoraan sanoa, että mitä kaikkea yhtäkkiä alkaa ensi kerralla tekee, jos ei main storyakaan jatka. Joten joo, tutkimista siis luvassa. Mutta joo, eikä siinä tutkita ensi kerralla lisää. Tätä rumukittaa ja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.